orkesteri itse ottaa yhteyttä, että sitten, että no päästäisikö keikalle. Sitten jos on niin kuin todettu, että no tää on riittävän hyvä, niin sitten otetaan, että totta kai tervetuloa ja sovitaan, niin kuin, että mitenkä toimitaan. Ja nykyään hyvin paljon käyttää noita sosiaalisia medioita, käyttää MySpacea ja Facebookia ja muuta. Itse niin tää, meillä on sellainen käytäntö, että meillä lähdetään niin tää, promonauha, eli nykypäivään käytännössä CD, on se CD tai CDR, saatekirjan kerran, puolitoista kuukautta sen jälkeen, soittaa vähän perää ja kysyy, että mikäs tilanne, että otatteko vai ei otta keikaa. Että kaikille bändeille ei anneta henkilökohtaista palautetta, mutta sillä on niin sanottu se veteen piirretty viiva, että joko otetaan tai ei, että on niin sanotusti hyvää tai ei niin hyvää. Huonoa musiikkia ei olekaan. Jos mä näyttää siltä, että en ole saanutkaan vaikka jonkun kuukauden ohjelmaa ihan vielä täyteen, niin sitten, että mä rupean käymään listaa läpi, mitä mä oon päättänyt, kun on tullut aikanaan näitä promonauhoja, niin hetken, no täällä on tää bändi, minkä mä oon todennut hyväksi, mutta ei oo käynyt vielä meitä keikalta. Mä etpä soita, että pääsisittekö tällöin keikalle. Kaikille ei niinku tuu sitten niitä kuitenkaan niinku soitettua, että kun niitä orkestereita vilpittömästi tulee tosi paljon. Yksi, mikä on hyvin olennaista ja tärkeää, niin aikataulut kyllä aina, että niinku se, että keikkapaikat ei turhaan niinku ilmoita tällaisia esimerkiksi, että no tähän aikaan pitäisi soundcheckia tehdä, tähän aikaan aukeaa ovet ja tähän aikaan veto, että monissa ravintoloissa on se, että sitten asiakkaat tulee tiettyyn aikaan, ovet aukeaa, että sitten jos mennään sen ylitte ja sitten on kaikki ruokailta, ne on aikataulutettu sen vuoksi, että asiat toimii. Kaikki taas niin tavallaan, että jos pitää sovituista asioista, että sovitaan jotain keikkaäärästä niin kuin bändin välillä, niin koittaa pitää niistä kiinni. Ja totta kai aina tulee renkaita puhkea autoista ja aina kitarista ja hukkuu niin kuin busseihin tai johonkin rautatieasemaan, mutta niin kuin se, että sitten ilmoittaa niistä ja koittaa pitää niin kuin järjestää kartallaan muuta. Että se on mukavempaa työskennellä, kun kukaan ei sooloile siellä yksinään jotain. Se pystytään niin kuin yhteisesti, dynaamisesti toimimaan jonkun asian eteen.